Mitä vittua? Missä Ari on? Missä Ari on? Ai missä Flinkkikin on? Eikö se ole siellä niinku keskustassa? Niin siellä on toinen. Tuolla on äijä. Mä koitan ampua tota. Siis missä se Flinkki Ei on? vittu. Tuolla oli Duke äijä tuolla. Se Flinkkisairaala, niin sitä vastaa. Tätä oli niinku... Oli. Siinä on toi välikkö. Siellä oli äijä. Aha. Mut mä en osunut siinä. Okei. Okay. Kun ei ole skopea. No skopea ei ole taaskaan. Mun vieressä kämpää vielä zombi, mutta mä oon puskassa, niin se ei hyökkää kimppuun. Täällä on hirveetä määnruntti. Mä en niinku näe ketään. Yhtään missään, ei oo Hyvä, kun se tuli sinne Ariin, niin se pisti koko äskeys lippuun. Joo, Ari oli vähän liian Te ammut toisin. Sä tiesit, että se tulee sinne vai? Squeak. No, sehän on se pahin. Se paniikki. Hyvä puoli on se, että missä mitään minäkään... tuolla sairaalassa tapahtuu enää, kun siellä on ovet kaikki aukkaan. Vittu tuolla välikössä oli äijä, mutta se meni tonne taloon sisään. Noniin, otan nyt talteen. Mä en niinku näe täällä ketään. Siis mä oon tietty vähän semmosessa kohtaa, että ei kyllä nekään näe. Milloinhan muulta lähtee henki, kohta tulee joku. Sulla on ne alaovet tuolla auki, niin... Niin. Se on hyvä hämäys, vaan ne luulee, että se on luututtu. Mulla on yläovikin, kyllä mä kuulen. Okei. Että multakin kyllä kohta varmaan lähtee henki, mutta... Kokeillaan nyt. Kämppi on paras. Oi vittu, tuolta taas ammuttaa. Kuuluu mosiini, mutta ei taaskaan oo mua. On jossain tuolla kaupungissa mosiinilla. Mä en niinku näe yhtään mistä. Pakosti jossain rakennuksessa tuolla yllätys. Se näyttäilee vaan. Tuolla just zombi ton paloaseman takaa tonne keskustaan. Turha mennä haastamaan, otetaanko. Ja vaikka kauttaa ne. Joo. Ei junaradalla ei näe ketään. No Ari. Oja homma hoo. Ammun niitä. Jo tuolla oli tyyppi, tuolla taas meni. Miss? Ei ne lähtee poispäin. Ne juoksee niinku... Kato hämppäkin ilmeisesti. Ei